Okay.
Barbara.
da sun. Yeah.
Thank you.
from the other centre back looking in behind him. From the other centre back looking in behind him. That's where the play goes. Thank you.
Thank you.
Thank you, get that. Thank you.
Come on!
Thank you.
Kuvaa, mihin tällä kertaa. Ja keskellä on niin kuin molemmista tämän päivän pelillä. Onko nyt kymmenen peliä tänä päivänä? On joukko. Niillä on aika monta. On aika iso organisaatio nykyään. Niin, niin, mutta tämän päivän peleissä. Tämän päivän peleissä. Niin, tänään aika monta HIFK-peliä. Onks näitä ollut siis joista kolme päivänä? Ei oo ollut. Tää on näitä eka peli vasta. Monta on vielä tulossa? Tällä kaudella on varmaan joku... Ei vaan tänään. Ei oo tänään. Tänään vaan tää yksi matsi. Tää on vaan tavallinen harjamatsi.
Entä mikä on tää musta valko? Tää on käpä. Käpylän pallo. Tuolla on joku toinenkin punapaitaisten ryhmä, HIFK:läisiä varmaan tuossa. Joo, joo, niillä alkaa, niillä taitaa alkaa peli meidän jälkeen. Harjoitukset olisi osassa. Ei, kun tuossa on HJK, niin niillä varmaan peli niitä vastaan. HJK? Joo, noin siniset tuossa. Niillä on varmaan niitä vastaan peli. A-junnu, eli me ollaan näitä 94. Samalla puolella kaikki, ei poikkeuksia. Tai no on siellä pari 95. Eli jo 18-19. Joo. Paljon oltu lukiolaisia. Osa on ja osa on valmistu nyt vuonna, tänä vuonna. Siskon poika on 94 ja se sai papa koulusta. Ja sattuu noidossa. Tiedän tietysti jotain. Joo. Thank you.
Thank you.
Okay.